Kaikki se on Tomppa ei kun Pro Gamer täällä taas. Ja tänään pelaillaan vähän Apexia. Joo. Ja mä päätän landin. Joo. En sitten aloitan puhu paljon, koska yritän keskittyä tähän kun pelaan. Ja yritän saada niin hyvää kontenttia kuin pystyn. Ja sitten joo, mennään peliin. Joo. Mun ei oo ehkä mikään maailman paras aimi. Ja nähtävästi mun tiimissä on Stealeri. Kiva. Mennään ottaa kaveri. Nähtävästi bambuusla. Ja se jää. Kato, kopihitti. Sitten. Mä vedän vaikka näitä, mä en aio käyttää mun ponkittia turhaa, koska mä pystyn vahvistamaan näillä. Joo, te varmaan tiedätte. Joo. Nämä talot on luutattu. Vois ottaa tai pitää vaan tää Mastiff. Tää on hyvä haulikko, varsinkin jos sä saat tällä alternatorilla ne kräkätty, niin sä voit tällä hyvin finaa. Onko tässä vieressä ketään? Nää kopikitit siis, kun sä saat semmosen, sä voit ne lataa, sä pidät pohjasta ja sivun näppäintä, mistä sulta aktivoi sen, pidät vähän aikaa pohjaa sen, niin sit se käyttää sen. Se on kopio siitä, mitä ne skinit niiden voimista. Esimerkiksi tää breitti, mulla on jo se, niin mä en voi ottaa toista. Kavereita mutta. Tossa on tyyppejä. Mennään kato selkään. Ne ei legit aavista mitään tästä. Finataan tappamme. Tämä tappu. R99. Ihana ase. Ja niitä ottamaan. En oo mikään maailman paras pelaa, mutta yritän olla hyvempi. Nokki. Toinen. Finit. Äkkiä jotain.
pois. Äkkikik. Toinen luuta. Tappo. Kill leader. Nyt ollaan mennyt alueella. Tänne. Mä revaan äkkiä. En pysty. Ei. Moikka!